Mä tarvitsen muutosta, okei? Okay. Kinder nautiskelee täällä. Elä nuole ovia. Mä haluan kokeilla keväisempää väriä, jotain vaalean oranssia kivaa, koska mulla ei koskaan ollut oranssia, mutta mä en ole koskaan ollut myöskään blondia, mä en ole vielä siihen valmis. Tuntuu toi ihan hyvä, eli ottaa sormus pois. Sormuksessa puheella me ehkä pidetäänkin meidän häät. Ei nyt kesänä, vastaan seuraavana kesänä. Tämä minun oma hiusväri puskee täältä pikkusen. Mä otan aina tämmösen halvimman mahdollisen jonkun blondausjutun, koska mä en yritä saada mitään tosi megablondia. Mä yritän saada tän punaisen vaan oranssiksi, johon mä voin lyödä jonkun sävytteen päälle. Mä en halunnut ikuisuuden väriä tuon mun tukan, mutta mä oon tehnyt siitä jotenkin tosi ison numeron itselleni. Okei, mulla diagnosoitiin siis toi yleistynyt ahdistuneisuushäiriö, mutta siihen on apua. Tiedän esimerkiksi, kun mä tuun editoimaan tätä videoa, niin mä oon silleen, miksi sä höpötät tolleen, älä postaa tolleen. Vaalennusjauhe! Mä leikkasin just tästä päästä Mä jätin tähän näköjään tämmösen ihanan tyhjän kohdan, niin höpötän tähän sen verran, että mä muistan, kun pari vuotta sitten Kinder valitsi mulle tämän kirkkaanpunaisen upean värin, niin mä luulin, että mä pitäisin sen pari viikkoa, sit vierähti pari vuotta, niin katsotaan, kuinka kauan mulla nyt pysyy tää päässä. Ensin mä annan näitä vaikuttaa latvoissa, ja sit mä laitan vasta tähän tyveen, koska se vaalenee kaikkein nopeiten, koska sun päänahasta tulee lämpöä. Täällä kokkaillaan. Mä pistän vielä muovipussin päähän, niin se lämpö oikein. Ai sä vaihdoit nyt toiseen paikkaan. Siinäkö on hyvä lötkötellä? Mä juon mun kahvin ja sit mä pesen ton poissa, niin nähdään what we working with. Katsotaas what's cooking. Alkaa näyttää jo aika hyvältä, ettei sanoi. Mä lähden peseet tän. Oh my god! Mitä? Siis tästä tulikin about semmonen persikka, mitä mä lähdin hakee. Mut siis nyt pitäis saada tää tyvi jotenkin mätsäämään tähän muuhun tukkaan. Se ei haittaa, vaikka se olisi vähän tummempi. Vaaleanpunaisen korallipersikan purkka. Mä ehkä laitan tähän semmoista oranssia maskia, mutta ruvetaan sekoittelemaan ja katsoa, mitä tapahtuu. Mä tiedän esimerkiksi, että tää näyttää semmoiselta, mitä mä about haluisin, mutta se ei ole. Onpas mielenkiintoista hyytelöä. Tää on kuin kiisseliä. Tää voi hämää. Tää on ehkä oikeasti vaaleampi, mitä siitä tulee, mutta meidän pitää vaan testaa. Annan tän nytten vaikuttaa jonkun aikaa ja aika kauankin, koska tässä on niin paljon tätä hoitoainetta. Niin mä haluan, että se kunnolla tarttuu tonne blondeihin kohtiin myös. Ja oli lopputulos sit mikä tahansa, voitteko please vain esittää, että se on hieno. Mä haluan vaan muutosta, mulla on ihan sama miltä se näyttää, mä tarviin muutosta. Joten seuraavaksi lopputulos. Mä haluaisin nähdä, miltä lila näyttää, mutta sitten mä tajusin, että mähän näytän nyt siltä Scooby-Doon Daphneilta. Pitäisikö mun näyttää toisessa valossa vielä? Tältä näyttää toisessa valossa tämmönen korallipersikka, niin kuin mä tavoittelinkin, mutta tämähän tulee haalistumaan joka pesun myötä. Todennäköisesti. Tää antaa mulle ehkä nyt toivottavasti sellaista vapautta, koska vaikka mä kuinka rakastinkin mun punaista kirkasta tukkaa, niin mun kaikki pussilakanat on siinä. Aina jos mä hikoilin tai uin tai mitään, niin mulla valuu semmonen, näytti ihan verinorolta. Ehkä tää ei nyt sitten tahri joka ikistä vaatetta, mikä mulla onpi. Onpa fresh, tämmönen keväinen. Kiitoksia, kun katsoit, kun vaihdoin hiusteni sävyä, basically. Ja ylipäätään se, jos mun arkia tällainen kiinnostaapi, niin kuin yhtään, niin Instagram on place to be. Mä en tänne YouTubeen kauheasti niitä päivittele. Instagram on niin helppo. Joten ota se haltuun, jos kiinnosteleepi, mutta muuten näemme taas seuraavan videon parissa, eli moikka moi!